team may be moving to Denver, to New Jersey. Winnipeg may go to Minnesota, which 3 seconds to go, shoots it in. Richter the save. The Stanley Cup champion Rangers go on to round 2. End of the series. The man, Quebec learned. Final road trip today for the Quebec Nordiques. They're off to the U.S. and they will not be coming back. The NHL team has been sold to a company based in Denver. Late in the afternoon, a handful of hockey fans, but by then the team had already been sold. Breaking news. NHL:n komissaari Gary Bettman on virallisesti hyväksynyt Quebec Nordicsin paluun NHL:ään. Huippujääkiekko palaa Quebeciin. Kyllä, eli kuulitte aivan oikein. Quebec Nordiques palaa NHL:ään 33. joukkueena ja Expansion Draftin avulla. Eli Gary Bettman on hyväksynyt tämän aloitteen. Ihme kyllä. Oikeassa elämässä tuleeko tapahtua ikinä, en usko, mutta tää on faneen sarja, tehdään tää faneille. Ja kyllä se nyt on periaatteessa mahdollista, jos Kanadaan tulisi joukkue, niin se olisi hyvin mahdollista, että se olisi Quebec. Expansion Draft Quebec Nordiquesillä tavoitteena voittaa Stanley Cup, eli GM Pietikäinen eli minä, Quebec Nordiques Stanley Cup, se on meidän tavoite. Tuleeko se tapahtuu ekan 3 vuoden aikana? Ei, se ei tule tapahtua noin nopeasti. Mä en usko, että me tullaan rakentamaan sellaista joukkuetta, joka heti voisi voittaa Stanley Cupin, vaan me tullaan pitkällä aikavälillä tekemään se dynastia ja voittaa vaikka 3 putkeen. No ei välttämättä 3 putkeen, mutta kumminkin tullaan menestymään. Ja ennen kuin mennään tuohon pelin pariin, niin tää on siis mun kanavalla ensimmäinen NR-video ikinä, eli siis on ennen tehnyt, varmaan onko siitä yli 2 vuotta, tai yli vuosi 2 sitten on viimeksi tehnyt FIFA-videoita, FC-videoita, miksi niitä nyt haluatte kutsuakaan. Eli siis mä nyt oletan, että tämä nyt alkaa aika nollasta, eli meillä nyt ei vanhoja katsojia varmaan hirveästi ole, mutta joku on saattanut tulla, jos on tullut ilmoitus tai jotain vastaavaa, niin tällä hetkellä aloitetaan NRillä ja katsotaan tuleeko sitten jotain muuta tulevaisuudessa. Mutta jos teillä nyt sattuisi jotain vanhoja katsojia olemaan, niin laittakaa jotain kysymyksiä sun muita tai vastaavaa, niin voidaan sitten vastailla tulevaisuudessa niihin, mutta en käytä tänään aikaa siihen, että vastaillaan mihinkään, vaan tänään me mennään grindaamaan Expansion Draftia Quebec Nordiquesillä. Mutta ei pidemmittä puhetta, aloitetaan. Ja kokoonpanotyyppi oma, meillä on ladatut rosterit, siellä on aivan siis käsittämätön määrä tehtyjä oikean elämän prospekteja vuoteen 28 tai 29 asti, en muista ihan tarkalleen, plus kaikki treidit ja sitten jatkosopimukset. Ei nyt sanotaan, että viimeiseltä 2-3 viikolta ei enää ole, mutta tämä taitaa olla 26. joulukuuta tehty rosteri, eli siihen mennessä kaikki treidit, niin siellä on. Muun muassa Hughes trade Minnesotaan. Mutta meillä on täällä valmiina Quebec City, eli siis Quebecin osavaltiossa, vai miten se nyt Kanadassa meneekään, niin Quebec Cityssä oleva Quebec Nordiques. Ja niin kuin tuossa jo mainitsin, niin omalla nimellä mennään, eli Pietikäinen. GM Pietikäinen ottaa tästä vastuun tästä joukkueen rakentamisesta. Ja siinä on Quebec City Nordiques. Mä oon ton AHL-joukkuekin tehnyt. Meillä ei tulla tuohon AHL-joukkueeseen niin keskittymään, mutta mä halusin, että se niin kun, paidat ja logo on niin kun, oikeasti semmoinen NS-realistinen seuran nimi, ja nyt tuolta jonkunlainen logo valittiin. Areena oikea Quebeciin vasta valmistunut Centre Videotron monitoimiareena, joka toimisi jäähallina, jos Quebec tulisi oikeassa elämässä takas NHL:ään. Joukkueen kokonaisbudjetti nyt jostain syystä on noin massiivinen, mutta se voi johtua siitä, että tämä on expansion ja palkkabudjetti YMS on tommonen outo, koska ei ole palkkakattoa ja ei ole pelaajia vielä. Ja omistan persoonallisuudet on tehnyt mahdollisimman realistiseksi. Kulutus on ehkä puolitähteellä ja iso ihan vain ton valmentajabudjetin takia, että meillä on niinku realistinen mahdollisuus palkata jotain
niin kuin edes jonkunlaisia valmentajia, eikä vaan niitä ns. Huonompia oikein elämän A-coacheja. Ja mennään tuohon omistajatilaan vähän myöhemmin lisää. Siitä niin valitaan Quebec ja AHL-joukkue. Ja sitten sieltä ihan ensimmäisenä siirretään se itäisen konferenssin Atlantiseen divisioonaan, koska sinne se myös menisi, siellä se oli silloin, kun ne oli NHL:ssä. Mä en itse asiassa muista, oliko siellä nyt silloin tämä sama järjestelmä, ei välttämättä edes ollut, mutta kumminkin tässä on meidän pahin vihollinen Montreal Canadiens, se toinen ja huonompi Kanadan ranskalainen NHL-joukkue, eli meidän arkkivihollinen. Ja näille me ei voida hävitä. Meidän pitää voittaa joka ikisessä kohtaamisessa Montreal Canadiens. Meillä pitää olla se patonki ja meidän pitää hakata ne hassut hatut päässä niitä. Se on niinku varma juttu. Ja joo, jatketaan tästä näin. Sitten voidaan tähän väliin vaikka mainita vielä se, että kaikki pelit simuloidaan tietenkin. Ja ei tulla menee mitenkään kausi per jakso, että ehkä 2 jaksoa per kausi about erallaan. Tähän alkuun nyt menee vähän pidempään, koska tässä ekassa jaksossa me tullaan tekemään vaan expansion draft ja oikein drafti. Että sitten ruvetaan kunnolla rakentaa vasta siinä seuraavassa videossa. Omistajatila, otetaan tää pois päältä. Jos mä nyt itse pelaisin, niin se saattaisi olla päällä, mutta mä tiedän YouTube-sarjoissa ei tuolla vaan siinä mitään järkeä. Siinä vaan yhtään mitään järkeä. Päävalmentaja muokkaa ketjuja ei, näköeste ei. Asenteita muut kyllä. Ja laajennusvarauksen vapautus pois päältä, koska nyt jos oikeasti tulisi expansion joukkue NHL, niin aivan varmasti siitä olisi osana sitä, ja niitä ei olisi oikeastikaan vapautettu, koska siitä on jo sen verran pitkä aika mun mielestä, että kun ne tuli NHL, niin ei niitä enää voisi vapauttaa. Mutta siinä näkyy vielä tarkemmin meidän logot, AHL-logo ja NR-logo. On ihan tyytyväinen. No toki ton voi ihan täysin kopioida ton Quebecin logoon. Se on aivan juttu. Mut sitten asetukset. Erän pituus 20 minuuttia, niin sit simuloinnissa tulee oikein mittaiset erät, oikea määrä vetoja YMS. Tilan kesto. Ei rajoiteta tätä millään. Laitetaan tää maksimi. Tää voi olla, että tää kestää 5 kautta, tää voi olla, että tää kestää 10 kautta, tai voi olla, että tää 15 kautta. En halua niin kun määrittää sitä tässä vaiheessa. Mutta kumminkin tavoite olisi se, että niin kun meillä todennäköisesti ei tule olemaan ekan 3 kauden aikana semmoinen joukkue, että me taistellaan Stanley Cupista, tai näin mä en ainakaan usko. Meidän tavoite on pidemmällä aikavälillä rakentaa sitä joukkuetta ja antaa niin kuin aikaa joukkueelle voittaa. Sitten vaikeustaso maksimi, vaihdon vaikeustaso vaikea. Me halutaan tästä niin kuin oikeasti haastavaa meille. Mä oon kumminkin NR franchise modea elämäni aikana pelannut. En sano, että mä oon mikään niin kuin paras tässä. Mä voin tehdä semmosia tyhmiä juttuja, mistä mä en edes tiedä, että niin kuin se on tyhmää. Ja mä voin luulla, että se on järkevää. Te voitte sitten korjata mua tuolla kommenteissa, jos tätä joku katsoo. Niin, mutta koen, että on kumminkin ihan hyvä tässä pelissä. Niin annetaan tähän tästä mahdollisimman vaikeaa. Mutta sitten simulaatiomoottori maalin teko... Joo, korkea. Saadaan enemmän niitä yli 100 pisteen pelaajia ja ylipäätään mun mielestä tällä korkealla ja se mitä on lukenut ja katsonut ulkomaalaisia YouTubettajia, niin tää on niin kuin realistisempi. Tulee realistisen määrä. NHL:ssä tulee aika paljon maaleja. Niin pistetään tää, koska myös tulee, tää on vaan realistisia. Tulee myös niitä vähämaallisia pelejä, mutta silleen oikea niin kuin realistisempi määrä tulee 100 pisteen ylittäjiä, se on ehkä se juttu. Ja myös moduulin laukaustaajuus korkealle. Mutta muuten täällä meidän ei mun mielestä muuta tarvitse tehdä. Ominaisuuksien vaikutus. Me nostetaan 9, että oikeasti ne tähdet, joilla on niitä ominaisuuksia, eli niitä X-Factor-hommia, niin niillä on oikeasti väliä. Ja mä en nyt ihan varma, vaikuttaako nämä simulaatioon, nämä säätimet. En ole ihan 100 varma, mutta loukkaantumiset ne tullaan pitämään päällä, koska tää ei ole mikään live-sarja. Vaan me tullaan tekemään tänne näissä videoissa, niin meillä on kyllä aikaa. Mä oon järjestänyt itselleni sen verran aikaa, että mä voin niinku ottaa ne loukkaantumiset vastaan. Ja kumminkin me mennään vähän ehkä hitaammalla meiningillä. Mutta kumminkin loukkaantumisten määrä 20. Mutta sitten, seuraavana onkin vaan
oikeastaan se vuoro, että painetaan nappia, aloita uraa, pidä palkkakatto käytössä ja luodaan uutta liigaa, odota. Sitten, eipä siinä oikeastaan tässä vaiheessa muuta kuin, että simuloidaan varaustilaisuuteen ja sieltä tuleekin omistajalta viestiä. Ajattelin toivottaa sinut tervetulleeksi seuraan Quebec City Nordiques. Sinulla on kädet täynnä tulevan lainusvarauksen kanssa, mutta otan sinun uudelleen yhteyttä muutama päivää ennen itse varaustilaisuutta, kun olet saanut käsityksen siitä, keitä muut joukkueet aikovat asettaa saataville. Selvä juttu. Eli peruspalkkakattosysteemit, 95,5 miljoonaa palkkakatto ja 70,6 miljoonaa on sitten alaraja. Ja sieltä, oho, mitä ihmettä. Varausarvonnan tulokset rävähtää suoraan naamaan ja antaa sen, että varausvuoro 3 otseella 1 piikki ja Buffalo 8 otseella saanut 2 piikin. Eli me tullaan saamaan heti meille semmonen niin kuin oikeesti hyvä pelaaja tohon. Toi niin kuin auttaa meitä tosi paljon, että me saadaan 1 piikki. Toi mun mielestä, mut siis joo, toi on tosi iso juttu. Me saadaan nyt sieltä joku pelin generoima pelaaja, mutta se on NRissä semmoinen juttu, että niitä generoimia pelaajia, niitä pitää vaan käyttää ja meidän pitää vaan uskoa niihin kavereihin. Toivottavasti siellä on joku hyökkääjä. Toivottavasti siellä on joku hyökkääjä, koska pakisto, se tulee Linus Draftissa olemaan aivan stäkätty. Siis yksinkertaisesti toi Expansion Draftin pakki niinku puuli, mikä siellä on, niin se on vaan niinku liian iso verrattuna vaikka senttereihin. Totta kai senttereitä vaikeampi löytää, se on aivan niinku itsestään selvää. Mutta sitten sieltä tulee vielä omistajalta viestiä. Käytännössä katsoen kaikki huomisessa lainusvarauksessa tekemäsi valinnat määrittävät, miten seura pärjää ensimmäisenä vuotena. Pidän valintaasi tarkasti silmällä ja niin tekevät fanitkin, se on aivan varma. Sillä Quebec, se on semmoinen paikka, että aivan varmasti fanit antaa mielipiteensä, mutta ne kyllä luottaa siihen, mikä on GM Pietikäisen visio. Meidän visio on se, että annetaan aikaa. Meillä ei tarvitse olla nyt ekan 3 vuoden aikana se Stanley Cup voittaa, vaan vaikka 6 vuoden päästä voitetaan 2 putkea. Et se olisi niin kuin mun mielestä aika hyvä diili. Aika hyvä diili, ja se olisi paljon kestävämpää pitkällä aikavälillä. Ja seuraavaksi sitten aloitetaan laajennusvaraus. Ja mä oon skoutannut etukäteen tän. Mä oon tehnyt asiat meille helpoksi. Mä oon skoutannut etukäteen, ja mennään nyt ihan joukkuejärjestyksessä, ja joihinkin käytetään enemmän aikaa selittelyyn, ja jossakin vähemmän. Ensimmäinen joukkue, Anaheim Ducks. Täältä kun katsotaan maalivahit, ei oikein mitään mielenkiintoista, ja täällä olisi niinku pakistoon pari vanhaa kaveria, pitää tehdä uudet sopparit sun muuta. Eka pelaaja, ketä me tullaan valitsemaan, on Jan Mysak. Eli otetaan AHL-pelaaja. 22-vuotias, 74 overall, top 9 hyökkääjä, keskipotentiaali ukko. Ehkä mahdollista, että joskus pelaa 4-3 kenttää eka AHL. Otetaan hänet, koska niin kuin mä äsken aikaisemmin sanoin jo, että tää pakkipuuli on vaan niin iso ja niin kuin laaja, että mun mielestä, no Jacob Trouba ehkä jos saisi halvan soppari, mutta mulla on semmoinen olo, että se, jos nyt on jo 8 miljoonaa, niin ei ole järkevä. Niin otetaan Jan Mysak. En sano, että esimerkiksi Nesterenko olisi ollut parempi vaihtoehto, mutta kun täällä on nämä tietyt, että sun pitää täyttää toi vasenlaita hyökkääjä, keskushyökkääjä, oikeanlaita hyökkääjä ja puolustaja, niin ne pitää täyttää, niin meidän otetaan vasenlaita hyökkääjä ja sitten Boston. Täälläkin olisi pakkipuuliin Zadorov 5 vuotta 5 miljoonaa, mun mielestä aika hyvä kestävä sopimus. 30, 85 overall. Eli sanotaan, että jos me nyt vaikka 5 vuoden päästä koitetaan olla siinä, että me voidaan jo pärjätä, niin olisi vielä varmasti hyvä pelaaja, mutta ei. Siellä on niin paljon nuorempia samantasoisia pelaajia, ei tietenkään ehkä saman tyylin pelaajia. Mutta kumminkin mun mielestä Zadorov on semmoiseen nyt menestyvää joukkueeseen hyvä pelaaja, niin me ei oteta häntä, ei oteta Jokiharjua, ei Jordan Harrisia, ei Mark Kastelikkia, vaan me mennään tänne alaspäin. Ja me otetaan vasempaan laitaan niin ikään top 6 hyökkääjäpotentiaalin ykköskierroksen entinen varaus Fabian Lysell. Sitten Buffalo. Täällä olisi ihan varten otettava vaihtoehto Luukkonen, mutta ei mennä vielä maalivahtilinjalle. Olisi myös Tuck, mutta luultavasti tulee pyytää niin järkyttävää rahaa, että ei kiinnosta. Sitten täällä olisi myös Mattias Samuelsson, mutta toi lefti pakkipuoli varsinkin, niin se on järkyttävän iso. Olisi Peyton Krebsia, joka olisi varmasti hyvä vaihtoehto tuohon keskuslinjalle, kun katsoo tuota sentteripuuliakin, mikä tässä on. Mutta me otetaan raitin pakki.
Michael Kesselring. Tää tulee niinku olemaan meidän se kakkosparin mies ehkä. Isokokoinen, kiekollinen pakki. Hyvä vaihtoehto mun mielestä. The Calgary Flames. Sieltä meillä on tehty kans semmoinen niinku iso ratkaisu. Eli me ei sitouduta Rasmus Anderssoniin tai käytetä sitä trade-asettina, vaan me otetaan täältä top 6 hyökkääjäpotentiaali Connor Zary. Enemmänkin ehkä laituriprofiilia mun mielestä ihan vaan aloitusten takia. Mutta me ei haluta ottaa Anderssonia, koska luultavasti se raha on tässäkin, mitä se tulee pyytää, niin se suht iso. Ja mulla on katseet eteenpäin. Joukkueeseen ei mahdu tarpeeksi eliittipelaajia tai niinku tietyn pelipaikan pelaajia. Ja toisekseen meidän menestysikkuna, me ei haluta menestyä nyt. Ja toisekseen mä en halua käyttää liikaa pelaajia ennäs semmosina niinku kortteina, että me treidataan ne heti kalliilla hinnalla pois. Ja esim. Anderssonkin vaati sen, että sille tehtäisiin sopimus ja sitten vasta myytäisiin, koska esim. Draftissa ton trade value on tosi pieni, niin ei ole mitään järkeä. Niin me otetaan tulevaisuutta, otetaan kanadalaiseen seuraan, kanadalainen ihan ok diilillä varustettu Connor Zary. Sitten mennään Carolinaan ja sieltä löytyy ainut pelaaja, minkä te voitte etukäteen tietää, ketä me tullaan valitsemaan. Ja se on meidän hyökkäyksen ykköskentän tähti Andrei Svechnikov. Kyllä, eliittipotentiaali keski, 25-vuotias, 86 overall, 4 vuotta 7,7 miljoonaa, mun mielestä aika kiva diili. Toki Svechnikov on vähän nyt, oikeasti se on vähän ehkä niin kuin, potentiaaliprofiili on vähän ehkä laskussa, mutta me annetaan Svechnikoville se uusi paikka, ottaa se ykköshyökkäjän rooli ja nostaa joukkue niin kuin, tai niin kuin annetaan hänelle mahdollisuus, uusi ympäristö, uusi seura, annetaan mahdollisuus, että se voi kasvaa siksi supertähdeksi ja olla se liideri, mutta tietenkään ei me anneta hänelle liikaa aikaa, mutta niin kuin ollaan se, joka tarjoaa sen. Että täällä on kumminkin yksi ihan hyvä kausi, mutta sitten ollaan menty sille 50 pisteen paikkeilla, niin ollaanko me se seuraamissa, se voi nousta siihen piste per peliukoksi, en tiedä. Sitten seuraavana Chicago, ja täällä on tosi ohut tää valintahommeli, niin otetaan täältä maalivahti Arvid Söderblom, ei siitä sen enempää. Sitten Colorado Avalanche, täälläkin olisi pakkia tarjolla Josh Mansonia ja Brett Burnsia, mutta ei me näitä ikämiehiä nyt täältä haluta. Maalivahtipuolelle olisi Wedge Woodia, mutta niin ikään kuin ei ole niinku tarkoitus nyt menestyä, ja siellä on parempia vaihtoehtoja. Me otetaan Parker Kelly, toi tulevaisuuden sopimus. Jatkon palkka 1,42 miljoonaa, 4 vuotta on vaan aika kiva juttu. Sitten seuraavana Columbus Blues Jackets taklaa, 94 taklaamisella kaikki kumoo. 6 vuotta 3 miljoonaa. Kun mennään aikaa eteenpäin, niin toi tulee olemaan aika hyvä diili kolmoskentän laiturista about. Toki neloskenttään toi sopimus on jo aika paljon. Mutta niin olisi Mason Marchmenttikin. Ei me haluta meidän top 9 kenttiin, niin otetaan Matthew Olivier. Tarvittaessa pudottaa ne hanskat ja suojelee niitä meidän tähtipelaajia. Tuommoinen pitää olla jokaisessa joukkueessa. Meillä olisi tässä pöydällä nyt tarjolla Thomas Harley. Tämä olisi niin kuin meidän pakiston semmoinen kultapoika. Tämä on niin kuin aika monelle varmasti semmoinen, niin kuin, että tämä on niin kuin ihan niin kuin no-brainer. Otetaan Thomas Harley. Mutta sitten me ollaan kumminkin kanadalainen joukkue. Me haluttaisiin tukea niitä kanadalaisia pelaajia. Niin kuin Harley. Harley on kanadalainen, ei siinä mitään. Mutta Quebecläisiä pelaajia, Quebecin osavaltiosta tulevia pelaajia. Siinä olisi sellainen. Maverick Bourdieu. 80 overall, 23-vuotias tulevaisuuden mies. Keskelle tai oikeaan laitetaan top 6 kenttiin tulevaisuudessa. Varmasti olisi hyvä vaihtoehto. Mutta me nyt vähän ehkä haettiin tähän turhaa draamaa, koska me tullaan ottaan Thomas Harley, koska kyllähän tämä nyt on vaan niin kuin no-brainer ottaa. Totta kai. Toki alku ei ole tarkoitus menestyä sun muuta, mutta kyllä nyt niin kuin Thomas Harley pitäähän se nyt ottaa. Ja
toisekseen Maverick Bourque me voidaan hankkia treidin kautta. Se on hyvin mahdollista, että me tullaan Maverick Bourque hankkimaan. Miten se pitääkään lausua. Mutta en ehkä käyttäisi tätä pikkiä siihen, että otetaan Bourque, vaan otetaan Harley. Täällä olisi Patrick Kane. Te tiedätte, mikä meidän tavoite on, niin se ei sovi siihen. Söderblom on hyvä vaihtoehto, mutta mennään maalivahti Sebastian Kossa, eliitti pieni potentiaali. Otetaan hänet, luultavasti kehittyy AHL:ssä aika nopeasti. Ja täällä mennään taas tähän jännään puoleen. Täällä olisi tarjolla Ivan Bouchard, olisi Jake Wallman ja sun muuta. 7 miljoonaa 7 vuotta, mutta kun ei voi enää kehittyä ja on niinku kumminkin ton ikäinen jo. Kyllähän tää Evan Bouchard on no-brainer täältä. Hyökkävä pakki ei osaa yhtään puolustaa, siis aivan järkyttävä puolustaa. En tykkää oikeassa elämässä yhtään. 10 miljoonan diili. Mietitään, Thomas Harley tienaa sen 10 miljoonaa sillä jatkolla. Niin luultavasti Evan Bouchard voi olla meille vain trade-aset, mutta kyllä me se otetaan täältä. Voi olla, että toi on meidän tuleva ykköspari, mutta voi myös olla, että näistä luultavasti Bouchard tullaan treidaamaan pois. Sitten olisi Floridan vuoro. Ja täällä on mun mielestä semmonen aika selvä valinta. Mäki Samoskevich. Täällä olisi myös luostarinen samalla potentiaalilla, mutta kun katsoo tuota ikäoveralla hommaa, niin kyllä me mennään Samoskevichillä. Sitten mennään seuraavaan Los Angeles Kings. Otetaan armia. Sitten Minnesota Wild. Ja täällä on yksi no-brainer vaihtoehto, joka ei ole tässä, vaan se on täällä. Jesper Wallstedt tulee olemaan niinku koko franchisein niinku meidän se niinku kulmakivi. Yksi kulmakivistä, toki tietenkin voi flopata, varsinkin alussa, jos paljon hävitään, niin sit kehitys voi vähän niinku hidastua, mutta toivottavasti tulee olemaan se tähtiukkeli. Mut sitten olisi vuorossa meidän pahin arkivihollinen, eli Montreal Canadiens. Ja täällä nyt meillä olisi täällä Patrick Lainetta, joka varmasti olisi niinku fanejen suosikki, mutta ei. Patrick Laine ei tule siirtyyn Quebeciin, vaan me otetaan täältä Alex Newhook, top 6 potentiaalin 24-vuotias, ihan kivalla sopimuksella oleva sentteri. Semmoinen niinku mid-sixin sentteri voisi olla tulevaisuudessa. Sitten Nashville Predators. Täällä olisi Annunen, mutta ei. Annunen ei tule ole meille se äijä. Mennään tolla. Sitten New Jersey Devils. Täällä on mun mielestä vaan niin kuin tässä tilanteessa yksi järkevä vaihtoehto. Se on Jonas Siegenthaler. Saadaan sinne niin kuin kakkoskenttään kakkoskenttään siihen Kesseringin vierelle. Kiva puolustava pakki. Hamilton on hyvä vaihtoehto, mutta toi sopimus plus ikä plus kaikki versus taas sitten tää sopimus ikä plus kokonaisuus. Niin, ja muutenkin meidän pakkitilanne tällä hetkellä. Ei me raitin pakkeja. Tämä menee siihen niin kuin Rasmus Anderson kategoriaan. Joten Siegenthaler on aika selvä valinta. New York Islanders. Mennään Jean-Gabriel Bagel. Kanadalainen sentteri. Tällä hetkellä 5 miljoonan diili. Pitää tehdä uusi sopimus. Ei varmasti tule. En usko, että pyytää 5 miljoonaa. Sitten seuraavana onkin Rangers. Kyllä me otetaan Pärssinen. Siitä on niin kuin meille hyötyä, että jos siitä ei tule meille pelaajaa, niin sen arvo tulee olemaan kumminkin enemmän kuin Rempellä. Jos me nyt Rempe halutaan tonne niin kuin tappelemaan kanadalaisen seuraan, kanadalainen tappelia, niin me kyllä se sieltä saadaan aika halvalla, niin otetaan Pärssinen. Sitten Ottawa Senators. Ja edelleen jatketaan sentterilinjalla. Niin kuin tässä senttereissä, näissä on nyt silleen niin kuin tommosia keskikertaisia pelaajia, ylitarjontaa jonkin verran, mutta tulee varmasti jotain treidaa ja sitten moni sentteri oikeasti ne ei pysty keskellä pelaamaan, koska niillä on niin huonot olotukset, niin sitten tulee olemaan laitureita. Mutta täälläkin olisi esim. Artem Zab, mutta ei me tarvita. Niin kuin mä oon monta kertaa puhunut, tuo pakkipuuli on vaan liian iso. Täältä me otetaan 22-vuotias top 6 potentiaalin Ridley Greig. Pystyy pelaamaan keskellä laidassa. Aloitukset 73, se on vähän siinä ja siinä, että alkuun voisi ehkä olla enemmän laituri. Mutta tässä on niinku hyvä potentiaali, kanadalainen ukkeli. Kivalla sopimuksella 4 vuotta 3,25 miljoonaa, eli todella halpa. Sitten Philadelphia Flyers. Ja täältä meillä on sitten pakkivalinta, eli se on siinä. Emil Andrei, top 4 pakkipotentiaali, tarvii uuden soppari, taitaa olla RFA.
Mutta meillä on täällä listattu valmiiksi semmoisia, että ketä voidaan sitten treidata, niin Emil Andrea on semmoinen pelaaja, joka voidaan hyvin mahdollisesti treidata. Sitten Pittsburgh Penguins. Täältä me otetaan maalivahtiosaamista, ja se on Joel Blomqvist. Hyvän potentiaalin omaava maalivahti, mahdollisesti jopa kakkosmaalivahtirooliin, tai sitten AHL:n ykkönen. Sitten olisi vuorossa San Jose Sharks, ja täältä me otetaan raitin pakki Timothy Liljegren. Luultavasti semmoinen kolmosparin pakki, tarvii uutta sopimusta RFA. Että toi voi myös olla vähän kinkkinen juttu sitten, että mitä me tehdään tuon sopparin kanssa. Mutta mennään tällä. Ja Seattle Kraken. Täältä meillä on 2 listattua pelaajaa. Ne on Jaden Schwartz, joka varmaan haluaa ihan kivan sopimuksen. Ei ehkä tämmöiseen nuorempaan joukkueeseen ole niin hyvä vaihtoehto. Sitten olisi Ty Carty, eli tämmöinen halvalla sopparilla rotaatio-ukkeli, alempien kenttien pelaaja. Kyllä mä luulen, että me mennään tällä. Ei me Schwartzi, mä en näe sillä niinku oikein arvoa tähän meininkiin. Sitten Blues, täältä, no se on siinä. Kaikista mun mielestä järkevin vaihtoehto, Philip Bruberi. Meillä on nyt niinku oikeasti mietitään, että meillä on Harley, Siegenthaler, Bruber, Andrei, siis tuo pakki, että sieltä on niinku pakko treidata useampi pakki pois. Mut sen verran me tullaan käyttämään näitä pelaajia trade-asettina, että kyllä me nyt käytetään nämä pakit hyödykseemme. Ja sitten Tampa Bay, täältäkin me otetaan pakki, koska mun mielestä kaikista järkevin Oliver Björkstrand ei ole tarpeeksi hyvä tulevalla palkkapyynnöllä, niin me otetaan täältä J.J. Moser, ja tullaan luultavasti treidaan se sitten pois. Tästäkin jonkinlainen arvo sitten kumminkin tulee. Tää on niin kuin koko draftin mun mielestä viimeinen pakki, mikä meillä on listattu. Se on Oliver Ekman-Larsson. Toi diili on hyvä, tän arvo on hyvä. Me tullaan käyttää Ekman-Larsson trade-asettina heti draftissa. Ja näin se vaan menee. Kylmää bisnestä. Mut sitten, tässä tulee pelaaja, kenen kohdalla me tehdään vähän poikkeus sen suhteen, että saattaa pyytää aika kivaa liksaa. Mutta yksinkertaisesti mun mielestä täällä ei vaan oo täällä Utahissa niin hirveästi hyviä vaihtoehtoja, niin me otetaan Nick Schmaltz. Sitten Vancouver Canucks. Täältä me ollaan listattu Kiefer Sherwood sekä Nils Höglander. Ja kyllä mä nyt ehkä niin kuin tässäkin käännyn tähän nuoruuteen ja tähän sopimukseen. 3,3 miljoonaa Nils Höglander, mennään sillä. Siis aivan järkyttävän hyvä diili, 5 vuotta 2,5 miljoonaa. Brett Howden, niin ikään kanadalainen rouhia alempien kenttien sentteriksi. Aloitukset ei kyllä ole mitkään hyvät, että ehkä tääkin voi olla laituri profiili, ehkä vähän enemmän en osaa sanoa, mutta mennään sillä. Pakistoon tuommoista John Carlsonia, mutta ei sovi tuohon meidän profiiliin. Otetaan täältä niin Brendan Duhaime. Me niin joudutaan stäkkään näitä tiettyjä pelipaikkoja, mutta tää on myös osaksi tää voi olla sitä, että mä oon vaan liian ahne siinä, että mä haluan hyviä pelaajia ja sit käyttää niitä eteenpäin. Ja osaksi on se myös siitä, että tää on vaan aika niinku vaikea puuli ottaa näitä pelaajia, että kun on niin typerästi noita saatavilla. Mut sitten viimeinen joukkue tässä pitkässä ja väsyttävässä expansion draftissa on Winnipeg Jets. Ja täällä on mun mielestä taas yksi selvä vaihtoehto. Täälläkin olisi pakistoon Dylan Sambergia, mutta niin kuin te tiedätte, me ei tarvita. Joten me otetaan sentteri Cole Perfetti. 23-vuotias, 84 overall, top 6 potentiaalin, ykköskierroksen vanha varaus vuodelta 2020. Se on siinä. Se ei olekaan siinä, koska seuraavat virheet täytyy korjata, että voit valita tätä hökköä, koska sinulla olisi jäljellä liian vähän maalivahtien kautta puolustajien paikkaa ja vaadituuden vähimmäismäärille. Eli sulla pitää olla se 10 pakkia valittu. Joo. Meidän pitää valita, eli se korjantuu sillä, että otetaan Haulan tilalle tää Barron. Noin. Ja nyt meillä on 10/9, joten nyt me voidaan ottaa Cole Perfetti. Ja se on siinä. Laittakaa kommentteihin, mitä mieltä te olette näistä valinnoista. Tää on nyt kun miettii, niin sinänsä tyhmästi rakennettu, mutta tradeja. Tietenkin tämä asettaa meidät aina semmoiseen tilanteeseen, että ei ole välttämättä
niitä valintoja, mitä haluttais. Vasen laita selvästi ehkä heikkous ja sentterikärki. Mutta viimeistellään varaus ja mennään tällä meiningillä. Eli siinä vielä listaa pelaajista, ketä me varattiin. Ja tosiaan tähän videoon me mennään vielä tää ihan perusvaraustilaisuus ja sitten ensi videossa lähdetään pyörittelemään enemmän niitä tradeja sun muita. Mut mennään katsomaan varausluokka. Okei. Varma eliitti keski, puolustava pakki ja vasen laita venäläinen Brukhorikin. Aika niinku tosi surkea prospect-puoli, kun tietenkin tää eka drafti tässä on aina vähän tämmönen, siinä olisi Ukraina, tää on aika outo, Ukraina-Venäjä meininki, ei ikinä tällaista nähnyt, vai pitäisikö meidän vaan ottaa toi pakki. Tuo on tosi paha juttu, koska edelleenkin toi prospect, tää niinku pakkipuoli mikä meillä on, niin se on niin leveä, että sit sieltä pitäisi tyhjentää vähän jopa enemmän. Mutta laajennusvaraus on nyt ohi, ja meillä on ydinjoukkopelaajia, joiden ympärille joukkueen rakentaa. Seuraavana on NHL-varaustilaisuus. Kun se on ohi, otan sinun yhteyttä taas muutaman kuukauden kuluttua ja kerron odotukseni seuran suhteen, ja etenkin sinun suhteesi. Se on aivan selvä juttu. Sitten me voitaisiin mennä varaustilaisuuteen. Tosi mielenkiintoista, että otetaanko me nyt tuo puolustava pakki, todennäköisesti puolustava pakki. Se on lefti ja oikea pakki. Saata siitä eliittihyökkääjä, mutta toi koko homma, toikin on tommonen, että mä en oikein halua tommoista pikkuukkelia sinne. Kyllä me mennään Lazarevilla. Se on kykyetsiäkin suositus sieltä. 75 overall eliitti keskipotentiaali. Katsotaan sit millainen olisi ollut tuo venäläinen. 3 overallia huonompi, pieni kokoinen. Joo. Kyllä mä sanon, että tuo Lazarev meille sopii. Otetaan se. Ja sitten vaan tehdään pakistoon tulevaisuudessa niitä muutoksia sen suhteen, että meillä on tommonen hyvä puolustava pakki tulossa. Sitten mennään vielä meidän tohon kakkoskierroksen pikkiin tässä suoraan. Joo, no mennään tuolla eliitti pieni potentiaali maalintekijä Mironovilla, mikä onkaan. Top 9 hyökkää pieni, joo. Eli voitais tässä vaiheessa miettiä vähän noita tradeja. Eli mulla on tällä nyt yksi varma, minkä mä haluan tradeata pois, ja se on tää Ekman Larsson. Että meidän pakisto tulee olemaan vasemmalla puolella Harley, Siegenthaler ja luultavasti esimerkiksi Bruberi. Olisiko tässä semmonen trade? Mun mielestä on ihan jees. Toi Sousi me ei tulla sitä niinku tarvittamaan, mutta se on vaan tässä diilissä, että me saatais tuo palkkakatto kuriin. Eli Ekman Larsson Sausiin ja ykköskierroksen pikkiin. Se on läpi. Toi voi olla, että on aika huono pikki, mutta mun mielestä on hyvä trade. Katsotaan tuosta Sousista, olisiko sitten suoraan jotain muuta saatavilla. 2 vaihtoehtoa, 2 maalivahtia. Me tehdään tää trade, koska sitten tuo halvempi pitää meillä. Me voidaan tulevaisuudessa sitten saada se taas eteenpäin. Eli sitten taas toi vastine tosta Ekman Larssonista voisi olla tulevaisuudessa parempi. Kyllä musta tuntuu nyt siltä, että me ei välttämättä lähetä tekemään vielä noita tradeja enempää. Täällä on tosi paljon näitä pelaajia, kenellä loppuu kyllä nuo sopimukset. Ja meidän tän hetken palkkakatto on 80, meillä on niinku 15 miljoonaa siitä. Ja kyllä me luultavasti saadaan nuo pidettyä nuo ukot, niin tehdään niin, että vedetään tää drafti tästä loppuun. 3 pikki 4 ja 7, ei meitä kiinnosta. Täällä on joku, joka teitä selvästi kiinnostaa. No, mennään vaikka tällä suomalaisella nummisella siitä. Sieltä sitten seuraava. Otetaan tuolta Jesper Kotajärvi, ihan mielenkiintoista. Suomalaista väriä vähän lisää. Tuolla on eliitti keski. Otetaan vaikka se onkin pakki, niin mennään sillä. No, mutta Kyle McDonald. Mennään sillä, eliitti keski. Mahdollinen. AHL top 6. No niin, se on aika kaukana eliitistä. Ensimmäistä poikaa uunista ulos. Tosi pieni kokoinen kaveri. Eli siis tosi huono on tää ekan draftin puuli, mutta saadaan sieltä Lazarev tulevaisuuden pakistoon meille. Se on mun mielestä aivan hyvä meininki. Mutta mä luulen, että me jätetään tää video tällä kertaa tähän. Mä en halua, että tästä tulee liian pitkää, ja mun mielestä tähän on hyvä pistää stoppi. Koska seuraavaksi me mennään sitten tekemään jatkosopimuksia ja sen jälkeen tradeja. Ja tradeista sen verran, että me tullaan ensi jaksossa tekemään merkittävän iso trade tämän seuran kannalta. Me tullaan hankkimaan mahdollisesti joukkueen tuleva kapteeni, Gepekin oma poika, voitte veikkailla sitä kommenteissa. Mutta
Jotta sä et missaa sitä, niin pistä kanavatilauksen, hittaa sitä kelloa päin näköä ja pistä videolle tykkäys, jos tykkäsit videosta. Mutta kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Eipä siinä. Nähdään ensi jakson parissa. Se olisi mun puolesta. Pyyy.